Väl täällä, terve! Haluaisin kiittää niitä, jotka ovat subanneet kanavallani. Ja kiitos myös Colorhammerille siitä, että hän tykkäsi muutamista videoistani ja aiheutti pienen katsojavyöryn. Mä löysin tän pienen videon mun arkistosta. Mä ajattelin nyt tehdä vaikka sellainen, että mä omistan tän videon teille. Kiitos siitä, että viitte subata ja todennäköisesti jäätte hyväksi yleisöksi. Joten, kiitos siitä. Ilman että sekoilisin lisää tämän tallennuksen kanssa, niin mä jätän teidät vaan nauttimaan videosta. Kiitos ja hei! Hey!
Oh,